onneksi on lauantai. Kävelinpä tuossa auto ohite nimittäin aamulla ja huomasin, että rengas puhki. Panne on maata vasten melkein. Ei kun kokeilemaan, että täyttää se, että mikä se juttu. No, sieltä hän löytyi sitten reikä. Niin, katsotaan tällä videolla, että mitenkä paikataan tommonen matopaikalla, kamelinpaskalla, mitä kaikkea. Sillä on paljon omia nimiä. Matopaikka on varmaan yleisin. Niin, katsotaan miten se paikataan semmosella tommonen rengas. Eli mulla nyt on Puuilosta muistaakseni haettu tämmönen sarja. Siinä on raspit ja lenkit ja jotain liiman tapasta. Keväällä joudun viimeksi paikkaamaan, niin nyt paikataan tämä rengas. Ja tuolla meillä näkyy reikä. En tiedä onnistuuko tämän paikkaaminen, mutta kokeillaan se saisi vähän edes pitämään. Elikkäs aloitetaan raspilla. Ja se vaan rohkeasti tuolta läpi. Mä pikkusen lasken rengasta, että se ei pyöri. Noin, nyt se lopetti pyörimisen, niin päästään raspilla läpi tosta. Ihan niin kuin taas ennenkin jo paikattu. Mitä paremmin tän tekee, niin sitä varmemmin se paikka pitää. Laitetaan toi siihen, nyt laitetaan ne vähän ilmaa lisää. Pikkusen laitoin lisää ilmaa, sitten otetaan liima. Joko tää on kovettunut? Ei oo vielä. Noin. Sitten otetaan tää. Mä pujottelin tän jo valmiiksi tähän silimukkaamiksi, mikä tää nyt onkaan. Niin laitoin sen valmiiksi, kun siihen tarvii 2 kättä. Nää on näin pitkiä. Eli jos puhutaan vaikka rekarenkaasta tai jostakin, missä on 25 milliä kumia, niin silloin voi laittaa kokonaisen. Mutta jos on tämmönen aika kulunut henkilöauton rengas, puolet tästä riittää. Eli se vaan riittää, että se menee 2 kertaa kulutuspinnan läpi, niin silloin se tekee sinne hyvän paikan. Niin tää sitten vaan työnnetään tästä läpi, sillä että se pikkusen jää näkyviin. Tän takia mä olisin halunnut, että sellaisen ilmaa vähän pysynyt sisällä. Sillä että hännät jää näkyviin, eli ne näkyy sieltä aavistuksen tarkenna. Noin. Ja sitten vaan nopeasti tempastaa pois ja toivotaan, että toi jää tohon. Siinä se nyt täyttyy. Eli mä sain pysymään sen tossa, kun sai 2 kädellä käyttää. Niin siihen se liimaantui niin renkaaseen, nyt toivotaan, että se sitten pitää. Nyt renkaassa olisi 2,45 baaria painetta, eli se varmaan 2,335, mitä on kun irrottaa sen tuolta. Siellä meillä on kamelinpaska. Niin siitä kannattaa leikata nuo enimmät pois sen takia, että jostain kanttarilta ajaessa tai jossakin, jos se luistaa toi rengas, niin se saattaa repästä tämän pois täältä. Niin kuten näkyy, niin tää on aika sitkusta aidetta. Nyt sieltä on enimmät pois. Ja siellä oli se 2,4 baaria painetta. Niin. Ei näyttäisi kupliva. Eli me uskotaan siihen, että meidän paikkaus pitää. Ja ei se ole tämän vaikeampaa tää renkaan paikkaaminen. Ihan, ollaan nyt parkkipaikalla kumminkin, mutta ihan menisi vaikka tien varressa. Tässä ainakin niin saa hyvin sisäreunakin esille Fiestassa, kun niin kääntää ulospäin, niin se pääsee hyvin tuolta sisältäkin paikkaamaan. Mutta kiitos kun katsoit.